Tämän hetken suosituin musiikin muoto on räppi, ja se perustuu kielen suvereeniin hallintaan. Sun pitää pystyä tavuttaa sanoja riimiin ja rytmiin, ja lisäksi sun pitää pystyä tiivistää se kaikki tosi kompaktiin muotoon. Tässä työpajassa me käydään läpi erilaisia riimejä ja korvamatoja, mitä meidän päissä soi. Mulla on mukana alan tähtivieras. Ideana on tarkastella sitä, mitä kaikkea meidän päässä oikein liikkuu meidän itsemmekään huomaamatta ja miten se vaikuttaa meihin. Mitä näillä asioilla on tarkoitus viestiä?